Niin, oikein hyvää päivää vaan siinä, että mikä kello aika nyt sattuu sitten olemaan, kun katsotaan videoita, täällä on coachit paikan päällä ja tarkoitus on arvioida tätä ensi viikonloppuna alkavaa Valorantin Champions turnausta katsoa Turkimmalla Istanbulissa pelaataan. ja että nyt ei menisi typeräksi yksin puhujeluksi, niin olen saanut kaverin tänne itselleni tänään, eli seura liittyy Coach Onkala tuolla yläkulmassa paikan päällä mies lymyää ja lähdetään käymään tätä turneita sitten yhdessä tässä läpi. Mitäs miehelle kuuluu. Ihan loistavaa kuuluu. Piti itse lähteä tuonne Championsiin paikan päälle Istanbuliin, mutta tota, selvisi, selvis, että to, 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 tuolla selostus tulee paikan päällä turkiksi, niin se oli sitten katkas meikäläiseltä <tuh> kamelin selä ja jäi kyllä, jäi kyllä tota varaamatta, mutta ei se mitään, katsotaan kotikatsomoista ja eikä siinäkin riitä jännitettävää. Joo, se oli tota, se oli muistaakseni, mä, mä, taisin saada jopa vähän semmoisia ei tervetuloa toivotuksia kun taisin mennä kyselemään sitä vähän niin kuin julkisesti Twitterissä, että mikä, mikä se homma tämä on, että turkiksi vedetään tämmöinen kansainvälinen turnaus. Mutta kyllähän se tietysti ymmärtää, että se on, Turkissa on Valorantti aika, aika isossa, isossa asemassa ja varmasti halutaan niin tämmöistä ja niin kuin tavallaan palvella ja niin kuin, onko, muistaakseni, jos en väärin muista, niin nämä on kuitenkin Euroopassa ollut nyt nämä isommat turnaukset tähän mennessä ja koira riehu. tähän mennessä ja, tuota... ja ei nyt sillä tavalla ehkä niin tavataan on vähän ihmeellinen systeemi, mutta jos ajatellaan kuitenkin koita ja turkkilaisia joukkueita, alla, onko yksi turkkilainen pelaaja sitten, mutta minkin. Joo, kyllä siellä tota, varmaan palvella ehkä enimmäkseen sitä, sitä turkkilaista yleisöä, mutta harmi ehkä meidän, meidän kannat, jotka sinne halunnut matkustaa vaikka Euroopasta tai muualta päin maailmaan, niin tota, kyllä se katsoja kokemus vähän siinä kärsii, y kun selostus tulee turkiksi. Niin, turkiksi niin, mutta tota, ehkä tämä nyt tällä kertaa, niin katsotaan läpi sormia. Joo, ja toivotaan, että tule, tulee hyvä, hyvä turnaus sitten, mutta ei, ei tässä nyt ruveta liikaa riehumaan näitä muita asioita, ja lähdetään käymään, käymään tätä turnausta, läpi, ja tuossa nyt viime, viime viikkoina sitten saatiin nämä viimeiset osallistujat tänne, kun käytiin näitä last chance qualifierita ympäri maailmaa. Maailma. Ja sitten totta kai niin kun meidän suomalaisten valorant fanien kannalta, niin siellä pari, pari suomalaista jamppaakin on sitten mukana, mukana hakemassa menestystä. Mutta lähdetään ihan suora, suorilta käsin kylmiltään vaan vetää näitä, ruuppeja vähän läpi. Eli ideana tosiaan on, on, tänään ensinnäkin mulla, että mä käytän todella vähän tätä sanaa tosiaan, mikä on mun helmasynti. Ja sitten se, että käydään nämä lohkot läpi, käydään vähän joukkute läpi, etkä mahdollisesti voisi olla semmoisia meidän mielestä, jotka jatkaa. Jotka päätyy asti ehkä jopa vähän pelaajista, pelaajista sun muissa sitten, mutta... Jos me nyt tästä lähetään ihan kylmästi, eli tuo A-gruppi tässä turnauksessa neljähän näitä on, näitä gruppeja ja jokaisessa sitten neljä joukkuetta eli 16 joukkoja turnaus. Eli a meillä on semmoista joukkoja, että kun Paper Rex, Paper Rex, tai muistaakseni Singaporeista olla tämä joukkue, eli apakki regionin joukkueita on ehkä vähän semmoinen outo lintu apakki koska se on menestynyt todella hyvin. Oliko muistaakseni nyt Kööpenhaminassa kakkosena? Ihan väärin muista ja ihan pisti, pisti kunnolla kampoihin sitten Fan oli sillä finaalissa. Singaporelainen joukko. Ja sitten se on Edward Gaming, myöskin APAC niin regionista, eli kiinalainen, kiinalainen poppo sitten. Ja en yritä edes, että miten tuo Espanjaksi lausutaan tuo Leviathan, Levajatan. Atam tiimi oli muistaakseni jonkun chiileläinen no, siinä, ja sitten totta kai tuo Team Jamppi Team Liquid, mikä on varmasti suomalaisia kiinnostaa, mutta Pitäisikö vähän puhua näistä joukkoista vähän niin kuin yksi kerrallaan tässä? Ja sä, mä tiedän, että sä mm. esimerkiksi niin kuin muutama apakjoukko, että ihan tykkäät kovastikin, mitä ne pelaa ja näin, mutta käydään ensimmäisenä tätä Paper Rexia läpi sitten. Teillä ainakin niinku kuin... sillä tavalla, kun itse on apak niin regionissa työskennellyt toki eri, eri joukkueen parissa, niin siis vähän tuntee sitä regionia, vähän, miten sillä ne hommat menee ja näin, mutta niin... On, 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 hyvin menestynyt tässä viime, viime aikoina. Ja onko jopa ollut sillä että onko kaikissa ollut näissä niin kuin masters? masters mm. tota, viimeisimmissä Masters-turnauksissa niin mukana tämä joukko. Ja on, on, ainakin siellä Apakin niin siellä puolella on tehnyt todella selvää jälkeä. Porukka. No on joo. Ja tota, olisi siis Islannissa mukana tällä kaudella keväällä. En, tota, tossa, Köpenhaminassa myöskin finalistina, mikä oli aika monen yllätys varmaan aika monelle, mutta tota, ton tiimin osalta niin kyllä tuossa niin kahden, äijän harteella toi mun mielestä on Forsakenin Jing kolmella g ja tota, mut, mulla on vähän niin kuin semmoinen tosta papereksistä, ne jotka on nyt pelejä katsellut tai muuta, niin okei tässä Kööpenhaminassa kovaa jälkeä ja muuta, aika räjähtävä pelityyli, pelaa semmoisia off meta sun muuta, mutta Mulla on vähän semmoinen tunne, että onko papereksi eväät syöty? Mä en näe siinä niiden pelikirjassa niin hirveästi sit syvyyttä. että sä ättäkillä, sä hyökkäät tosi vauhikkaasti koko nipulla. Ja deffalla, niin sun on pelat semmoista komppia ja sä pusket siinäkin koko ajan. Niin tavallaan, että nyt kun se sun suurin ässä hihastaa, lyötä tohon tuohon pöytään ja kaikki tietää sen, niin riittääkö ne eväät enää tässä Championsissa menemään pitkälle tolla pelikirjalla? Mun mielestä ei riitä. Niin, siis mä sillä tavalla niin kuin komppaan, komppaan niin kuin sitä, että niin kuin mun mielestä nämä kaksi, mitä sä mainit, nämä kaksi pelaajaa, eli Forsaken ja sitten toi Jingigigigi, niin mun mielestä siinä on semmoinen niin rako ihan selkeä. elikkä ne on niin kuin selkeästi tavallaan sitä, mitkä niin kuin vetää, vetää ja sitten se, että, et mikä se rako nyt sitten tänä päivänä on, että onko se tänään sitten semmoinen, että tavallaan muut pystyy sen verran komppaamaan, että se tuommoinen niinku hyvin, hyvin niinku suora, suoraviivainen ja sitten aika niin kuin sanotaan vahista aineksista koottu pelitapa, että se niinku sitten tukee sitä, vai käykö sitten esimerkiksi tälle, että se ei sitten, että se, kato, se on aika äkkiä luettu se homma, että et käykö sitten silleen, että nämä tavallaan jää sitten yksin, Mut, joo, mutta siis tää, toisaalta tämä on kyllä ollut tiedossa, ihan oli varmasti tuolla Kööpenhaminassakin jo, ja ne silti, oliko se Best of vitonen, jonka ne vei siihen viienteen karttaan FPX, joka on myöskin tosi tottunut menestymään. Mutta on tietyllä tavalla hyvin ominaista niin APAC regionin pelaamista se, että heillä on hyvin tämmöinen niin aggressiivisuuteen ja tämmöisen suoraviivaisuuteen perustuva ja se, että sit kun tavallaan, että sen jälkeen on aika tyhjää sitten. Mitä, mitäs nyt sitten, että siellä ei ole. Mut, mut, heillähän on siis niin eurooppalainen valmentaja. Se taitaa olla ah, nyt näistä oli, jolla kumminkin on sitten niin eurooppalainen se coachi, mutta kyllä peli, pelityyli ja se muu, niin kyllä se on ihan ehtaa apakkia Itse uskoisin, että he voittaa, tuon, kun nehän pelaa ekana tuota toista apakasta. Ja varmaan sen pelin kyllä uskoisin, että voittaa, mutta sitten en tiedä siitä, siitä eteenpäin, sitten mitä tapahtuu. No mä luulen, että tästä groupista niin paperiksi menää jatkoon. jatkoon, tavallaan sen takia, että Edward Gaming, voidaan puhua varmaan siitä kohta enemmän, ja Leviathan, niin ei ole ehkä sitten semmoisia, sen tason jengejä, vaikka Leviat nyt pelas, pelannutkin ihan suhteellisen okosti, niin, tota, niin Edward Game tiputtanut tuossa Last Chance Qualifierista mun mielestä karttaakaan. Mutta silti tavallaan, että tota, niin kyllä mä asetan niinku pari steppiä ylemmäs kuin nämä, kaksi jengiä ja sitten Liquid, Liquid, tietysti tuossa on myös, myös mutta niin se on kyllä kaikista viihdyttävin joukkue, mutta Groupista jatkoon on mun veikkaus, mutta ei, tota, ei kyllä mennä, aika suuresti ihmettelys jos mennään finaaliin Joo, no sen, sen, sitten aika näyttää, mutta mennään tosiaan nyt siihen, no nyt se tuli jo, tuli jo se sieltä, mutta mennään Edward Gamingiin, eli EDG, ja kiinalainen organisaatio, ah, useissa peleissä myöskin edustus, ja, ja he tuli sitten, tuliko ne peräti sieltä Last Chancein kautta, että ne oli niinku nollaa, taisi olla Joo. kaikki, jos mä katsoin 2020, 20, 20, että ne vettiin niinku aivan puhtaasti, puhtaasti läpi sitten sen, sen ja heillähän tämä niin kuin olisi, ainakin minun tietojen mukaan niin rupeaa olemaan niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä isompia kansainvälisiä turnauksia, missä tämä porukka on mukana. Juu, pitää ainakin. paikkansa ja ensimmäiset kiinalaiset, jotka on mun Joo. mielestä mukana, niin kuin, ei ole aikaisemmin nähty. Ja itse, mikä on mun mielestä mielenkiintoista, on, että heillä on niin kuue, tavallaan niin kuin, vai seitsemän pelaajan joukko, on niin pari suuppia on siinä. Et en, en, tiedä, miten ne niinku pyörittää. Mutta onhan tässä nähty ihan viime, viime aikoina ainakin nähtiin. Nähty, nähtiin, muistaakseni, oliko Liquid ja Mekki-pelissä. Siellä kesken peli vaihdettiin pelaajaa. Onhan se nyt tavallaan tulossa. Mm. Tulos on tosiaan isoilla joukkueilla pojat vetää. Kiinan pojat vetämään. Itse en oikeastaan osaa hirveästi sanoa tästä että siellä ne on asiassa, asiassa pelannut ja että ei, ei osaa, osa oikein arvioida tuota tasoa, että kun siellä on semmoista kiinalaista sarjaa, mitä ne on pelannut hyvin paljon ja sitten joitakin kappeja tämmöisiä, että mikä se sitten on taso, mutta ainakin jos niinku tekee tutkimustyötä vähän ja vähän lähtee niinku kaivelemaan ja tälleen, niin esimerkiksi pystyy sanomaan noista, että kun siellä on on todella pieniä noissa sarjoissa, niin aika vaikea sitten niinku tästä yhteenvetää, niin yhteen vetää, että mikä se homma on, mutta itse on sitä mieltä, että tämä on joukko, joka lähtee, lähtee kyllä kotimatkalle ihan noista lohkopelien jälkeen. Joo, mulla on aika lailla sama, sama fiilis. Hyväs nosteessa varmasti kovalla itseluottamuksella kundit tulee tuonne Istanbuliin, mutta jotenkin toi, mitä on, en sano, että on varsinaisesti asiantuntija tuon Kiinan, Kiinan valorantin suhteen, varsinkin tämän jengin osalta, mutta se mitä mä oon kattonut, niin ihan hyvää peruspeliä ja muuta. Pelataan aika paljon kimpas ja muuta, mutta kyllä siinä niin kuin ehkä näkee sit sen, että ne eivät... Ellei nyt ole keksitty tässä Last Chance Qualifierin ja Istanbulin välillä jotain uusia hirveästi jippoja tai muuta, mutta ehkä tuolla pelityylillä niin ei välttämättä ole ihan maailman kärjessä, niin tuu samanlainen lento jatkumaan. Joo, ja sitten mä itse arvotan myös sitä, että se ympäristö, missä sä reenaat ja missä sä pelaat, niin se tekee siitä sen, siitä sen joukkueen, mikä sä olet. Että olisi tosi harvinaista, että tulee joku todella todella niin kuin pelitaitava ja myöskin niin kuin yksilötaitava joukkue jostakin semmoisessa ympäristössä, missä se kilpailu ei ole kovinkaan kovaa. Sitä on tosi hankala rakentaa semmoista tavallaan, että kun sä harjoittelet ja sulla ei ole semmoista kunnollista haastetta siinä vaikka apakioukkoit varmasti skrimaa keskenään ihan ympäriinsä, mutta silti, että jos sulla on omat viralliset pelit, on tosi heikkoja. Vaikea, vaikea sitä on rakentaa, mutta tässäkin nähdään se sitten todennäköisesti ensi viikon loppuna, että mikä että pieleen vedetään toi arvaus. Ja siirrytään Aasiasta meren yli sitten tuonne Atamiin ja mennään, otellaan vähän tästä Leviatinista, tai vaieton, miten se nyt mutta argentinalainen, mun se orga on mutta se on niin on chileläisiä laajia siinä. Siellä on korea ollut mun mielestä, niinku aika, hyvin, aika hyvin kimpassa ja ajaa vuoden, vuoden, verran sitten ja ei ole hirveästi niin vaihoksia tullut. Tämä oli Kööpenhaminassa oli tämä jo edellisen kerran niinku, niinku, Kansalle, kansainvälisellä tasolla niin kuin esiintynyt, eli on, on kumminkin jo kokenut tämmöistä niin isomman stagen, stagen, peliä, mutta olikohan silti näilläkin, että pisteellä taisi tulla tämä joukkue, mutta näitä ei tarvinnut mennä minnekään qualifiereen sitten. Joo, pitää oli, oli, olivat viimeisen kerran sitten siellä, siellä Kopen, pelaamassa. Mutta semmoinen, koska sanoa, lataamin tämmöinen ainakin tänä vuonna niin hyvää tulosta tehnyt, tehnyt lataamisen Joo, siitä, siitä, ei kyllä. <laughs> Sitä ei käy kieltäminen. Siellä löytyy aika hyvin yksilöitä. Melseri Takolilla King ainakin itselle jäänyt niin kuin mieleen, varsinkin tuosta Kööpenhaminasta. Siellä kumminkin tolle jengille niin aika hyvä sijoitus. Viides, kuudes palli jakoton DRX kanssa, korealaisen jengin kanssa sen. Niin tota... Mutta tässäkin tullaan taas siihen, että Tuossa lohkos vaan sitten on mun mielestä Peabereks, mikä, minkä mä itse arvotan kovempana kuin Leviathanin. Ja sitten Liquid on kumminkin semmoinen jotenkin, vaikka se peli paikoitellen niin näyttää huonolta, paikoitellen todella hyvältä, niin jotenkin ne aina vaan luikertelee mun mielestä noista gruppeista jatkoa. Niin Leviathanille ehkä vähän osunut tää tota, gruppi silleen, että mä en jotenkin osta sitä, että ne tuosta pääsisi tällä kertaa jatkoon. Viimeksi on ne pääsi suoraan mun mielestä sen playoff stagelle, stagelle kun oli tota muistaakseni niiden regionista, niin ei tarvinnut näitä kruuppeja pelailla. pelailla. mutta nyt sitten tilanne on eri, ja mä luulen, että poikien matka. matka. päättyy tähän, mutta ihan, ihan perushyvä jengi, jengiä, tota, mutta en mun mielestä pidä tota parhaimpana tuolta etelä regionista. Joo, itse sen verran lisäisin siihen vaan, että Sanoit, että niin perushyvää. Mun mielestä on siinä mielessä ja sillä tasolla perushyvää joukkue, että jos uh, jompi kumpi näistä, niin Paper X tai sitten Liquid, niin niille jotenkin kusee se homma, se kielenkäyttö, Niin. Ja siis jos se niin sulaa jollakin tavalla se homma joiltakin osin, että se ei lähde käyntiin, niin, niin tämä joukkue on riittävän hyvä niin sanotusti käyttämään hyväkseen sitä, että niin tavallaan sulaa se, sulaa se tekeminen jommalla kummalla, mutta eka peli tosi tärkeä, ne pelaa Liquidia vastaan, että siinä on mun mielestä se niiden mahdollisuus, että jos Liquid tulee, sanotaan vaikka, että ne tulee tosi huonosti tuohon, tuohon, matsiin, niin siinä on ehkä enemmän se mahdollisuus kuin sitten se, että tulla sieltä tavallaan Elimination Matchista mukaan. Ta Joo. Siinäkin on yllätysmahdollisuus, on, mutta itse on sama, samaa mieltä, että ei nyt ihan suoriltaan kyllä, kyllä tuota, eteenpäin. Ja sitten vedetään nippuun tämä tää, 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 gruppi tästä, eli Team Jampi eli Team Liquid. Ja tää aika siis itsellä tot, laatua on, mutta sitten, että onko sitä, miten mä nyt sanoisin, onko semmoista niin kun jo koheesiota, koska tässäkin on aika paljon ollut Liquidillä niin kaiken näköistä, että siellä tuli toinen noista Sandrenin kaksosista tuli coachiksi ja tuli toi Dimasikki tuli itse tuliko tässä kuussa, tuli Dimasikki sinne sitten pelaajaksi ennen Joo. ja siellä on kaiken näköistä, kaiken näköistä ollut, mutta voisiko sanoa, että voisi mahdollisesti olla jopa, kun kaikki menee jiiriin, niin jopa ihan tämmöisiä ennakkosuosikkeja sitten turnauksissa? No, siis hyvänä päivänä noi voittaa ihan joka jengin maailmassa. Mutta sitten kun tämän mittainen turnaus, niin sitten se mun mielestä mä näen jotenkin, että Liquidin peli ailahteleva tuo sen, että jossain vaiheessa se tie sitten katkeaa. Aika paljon on mun mielestä Jampia Screamin harteilla. Siinä on todella isot harteet, hartiat pojilla kylmillä kantaa tuot jengiä. Mutta jotenkin niin kuin sitten siinä mappipuulissa, kun katsot, mä näen niin ku, myös tota, öö, Semmoisen vaaran paikan, mikä tulee ehkä tässäkin turnauksessa kostautumaan. Muutamassa mapissa niin se esitys on ollut sanalla sanoen todella heikkoa ja sitten se on ollut täysin yksilöiden varassa. Niin, kuinka kauan vaan, että saadaanko se niin kuin, lento jatkumaan niin kuin, tota, koko turnauksen ajan jokaisessa mapissa, jokaisesta jengiä vastaan, niin siihen mä en usko, että jotenkin se, se ei vaan tota, mun silmissä näyttäydy voittavalta turnauksen voittavalta ää, pelitavalta. Joo, että toi mappihommahan tuli siinä <coughs>, mekkiä vastaankin aika hyvin, hyvin esille, että oliko se just paini Joo. Binding sitten näytti aika, aika karulta. Siis, niin muista, kun, muistat, kun me, juteltiin, me, juteltiin vielä siitä, että kun ei saisi näyttää niin Että kun, niin kuin kartta menee huonosti, se tuntuu että ne tosiaan, että nyt, nyt niin, siis nehän keräs, keräs mielettömän itsensä ja voitti sen matsin. Se, oli, niin se näytti se pelaaminen tosi vaikealta. Ja siinä nyt oli ihan mun mielestä, ihan oikein oli niin kyseenalaistaa esimerkiksi tätä Screamia, että miten sitä niin kuin sit joukkue haluaa käyttää. Sen selkeästi, vaikka hän on pelannut paljon rasella, oli ainakin siinä kartassa, niin se rase tuntuu olevan enemmän semmoinen niin hidaste ja este kuin, niin kuin että se auttaisi se joukkueet. Siinä, siinä. Ja sitten itse kun nostan sen totta kai kysymykseen, että onko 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 kyseessä Jampin jäähyvästurnaus? Muistaakseni herra on jossakin vaiheessa, tämä on nyt jopa sanoa, siis korjatkaa, jos mä olen väärässä, mutta mulla on semmoinen kuva, että hän on sanonut jopa, että hän palaa PSN pariin jossakin vaiheessa. Se on aina sitten semmoinen, että missä vaiheessa se homma sitten tulee, kun tässähän nyt sitten tulee tämmöinen pitempi, pitempi pätkä, että onko jopa sellainen, sellainen tilanne, että Olkkonen sitten pelaa viimeiset pelit Liquidin, Liquidin, paidassa, en tiedä, mutta itse näkisin kyllä, että Liquidin kohdalla niin se lähinnä, että millä tasolla niin kuin tavallaan se joukkue tekeminen, että, saa, että, onko toi Dimasik nyt istunut nyt tuohon joukkueeseen niin sillä tavalla tässä lyhyessä ajassa ja että mitenkä sitten käytetään näitä joukkueen vahvuuksia hyväksi, esimerkiksi just joku joka on aivan älytön ja, ja, tavallaan että sen pitäisi antaakin niin poistaa siinä roolissa, että ei tule sitten tämmöisiä, tämmöisiä valintoja hänen niitä hyviä ominaisuuksia tavallaan suitsitaan sitten vähän niin kuin suot... Aika hyvin summa sitten just se, että niin sit, kun päivä, sit päivä, päivä, on semmoinen hyvä, niin sitten ihan kaikilla, kaikilla joukkoilla on vaikeuksia näiden kanssa. Mitenkäpä sä sen päivän aina teet, niin sehän se varmasti Varmasti se iso juttu on, mutta nähtäväksi jää, mutta ehdottomasti itse on sitä mieltä, että Liquid jatkaa tästä, tästä niin kuin papereksin kanssa, että sille voitaisiin paketti laittaa tämä, tämä lohko tavallaan. Että siinä on ne jatkajat, että ennustan ihan lohkon kokonaan, niin siis papereksi voittaa Ed ton Edwardin ja Liquid voittaa Leviatin ja sitten vielä siitä Winners Matchin voittaa papereiksi sitten elimineissä, niin voittaa sitten, tai siis sillä se menee, että niinku liquid ja papereiksi tästä jatkaa. Ainut mitä siellä on se, että levaitenilla on se mahdollisuus, jos sattuu, että se turnaus ei lähekään jommalla kummalla näistä joukkueista niin kuin pitäisi, niin sitten on se mahdollisuus ottaa sieltä. Mutta kaikki, kaikki matsit on best of three, niin siitä se yllätyksellisyyskin vähän poistui. jos pelattaisiin BO1 matseja, niin ne olisi paljon, paljon vaikeimpiä. sitten niinku katsoa, mitä nyt ei pitäisi pelata käytännössä missään, terveisiä vaan siegelle. Niin tuotta, mutta niin, tällä tavalla itse ainakin ajattelen. Joo, mä oon pitänyt samoin linjoilla, että Leviathanilla on se yllätysmahdollisuus. Mä en tuota Edward Gamingin näe tuosta, että vaikka osuisikin vähän kehnompi päivä. päivä, muille jengeille, että sieltä sitten kaivertaa sitten se vielä lohkosta jotenkin jatkoa, mutta mutta aika pitkälti samalla linjalla mennään. No niin, sitten ei kun gruppen B. Ja nyt päästään sitten jo vähän tuonne Pohjois-Amerikan laitumille. Ja sieltä varmasti yksi turnauksen voisi sanoa, että voi olla jopa ennakkosuosikkia. Eli optikki löytyy sitten tästä lohkosta. Kanadalais-yhdysvaltalainen eli voidaan sanoa, että on tosiaan pohjoisamerikkalainen, vaikkakin niin orga on amerikkalais Ja... nämäkin oli Kööpenhaminassa, Joo, kyllä, kolmansia. joo, hävisivät sitten, oliko FPXlle, kellekin. Joo, Lower Finalissa, kyllä. Matka päättyi. Tyy, mutta minkälaisia ajatuksia tämä herättää herralla? No, optik, no mun mielestä ennakkosuosikin asetelma ehdottomasti, mutta se oli vähän huolestuttava viitti mun mielestä, oliko fns vaan noiden coachilta Chetiltä tuosta kööpäämmenen jälkeen, että niiden peli ei ollut yhtään kasassa, että heillekin oli, tai toi oli niin kuin yllätystulos heille, että hekin pääsevät noin pitkälle, eli vähän kertoo sitä, että siellä on ollut aika isojakin haasteita, en tiedä mitä, mutta se ehkä mua eniten huolestutti, ja kumminkin tuosta Kööpenhaminasta nyt ei ole ihan mahdottoman paljon aikaa, että onko se saatu tässä kuukaudessa korjattua. Kaksi uutta analystiä, toinen ö, venäläisukko Kruger ja toinen sitten jenkeistä Trainer nimimerkillä menevät, ja onko ne tuotu sitten ratkaisemaan noita ongelmia, mutta siis ehdottomasti ennakkosuosikki. Vaikea lohko mä sanoisin, mutta kyllä tuossa on niin, niin, paljon yksilötaitoa, ehkä yksi maailman parhaimmista pelaajista J ja muuta, ja homma, noin on niin paljon kimpassa, ja tuon on hyvä coach, se on niin tavallaan koko paketti, että kyllä tuosta, niin tämä jengi tulee kyllä menee tässä turnauksessa niin aika pitkälle, ja mä, mä, henkilökohtaisesti itse kyllä pidän, pidän miten noin noi pelaa Valoranttia tällä hetkellä. Joo, ja siis niin kuin, no, Henkilökohtaisesti en ole ikinä ymmärtänyt siis kommentteja, siis joku yllätty, että pärjäsi. <totit> Et kyllä se niinku tavallaan niinku, ehkä voisi olla jotenkin hyvää jotenkin muulla tavalla niinku esittää, kun olla aidosti, aidosti sanoa, että luulin, että olemme huonompia. Mutta se on jokainen tietysti omalla, omalla tavallaan sitä sosiaalista mediaa sun muuta käyttää, ja ei, ei siitä sen enempää. Ja varmasti semmoinen joukkue, että, että heidän varmaan se isoin se tällä hetkellä on saada se, asettumaan, että et, niinku, saadaan semmoinen toimiva konsepti koko porukalle ja tavallaan, että se kaikki niinku, tavallaan rauhoittuu ja tiedetään, niinku, että et nämä on, ongelmat on täällä ja niihin voidaan niinku, paneutua ja, ja Jenkeissä, jenkki Jenkkiorgissa on aina ollut tuo, että niitä tehdään todella isolla porukalla, tehdään sitä, niinku sitä niin sanotusta prosessia, eli siellä on, se on totuttu, että siellä on niitä analysteja, assistant coacheja ja coacheja, niitä on paljon ja siellä on paljon sitä palveeraamista niin kuin varmasti niiden coachien kesken. se ehkä, mikä jenki Orilla voi usein olla se etu, etu monen, on se, että siellä pelaajat saa keskittyä oikeastaan enemmän, enemmän vielä pelaamiseen, että siellä valmennusjohto ja tämä, niin ne, ne pureskelee ne, asiat valmiiksi sitten pelaajille, mutta sitten tuommoisessa niinku turnausympyröissä, missä sitä aikaa on tosi vähän, niin myöskin sitten siihen jää aikaa tosi vähän, että en tiedä vaikuttaa siihen tekemiseen, mutta varmasti jos peli, peli, saadaan niin kuin ja sitten se, että myöskin mikä Amerikkaan se kuuluu, että sitten kun se henki saadaan päälle, niin se henki yleensä kyllä on kohtalaisen kova. Ne osaa, osaa sen puolen niin kuin todella, todella hyvin kasassa ja mielenkiinnolla tavallaan sitten niin ottaa, ottaa, mitä saavat, saavat tässä paikkaan. Ja sitten mennään tuonne Indonesian pakeille, eli Boom Esports on Indonesiasta apak alueen joukko jälleen, jälleen käsittelyssä. En hirveästi voi, voi sanoa heistä, heistä tuota niin, tällä hetkellä, mutta taas toinen tämmöinen apak mikä ei ole ollut oikeastaan. Apak, on, on, pelannut ja semmoisia OK-sijoituksia OK siellä neljättä, ja näin poispäin, mutta lähinnä niin ne tulokset, tulokset, mitä voidaan tavallaan lähteä arvioimaan ja kaikkea muuta, niin on sieltä Indonesian niin kuin omista, omista, sarjoista ja Last Chancein kautta nyt sitten tulivat voitokkaan raniin, vetivät siellä sitten ja tulivat näihin kisoihin mukaan. Korealaista valmennusta käyttävät siellä, että siellä on korealaista osaamista sitä mukaan, mutta hirvittävän niin oikeastaan vähän, vähän saan itse kerättyä niin kuin tähän, muuta sanottavaa. No joo, mullakin on harvinaista kyllä kerrokin aika rotsi tyhjää. Tästä jengistä niin ei, ole kyllä, ei ole kyllä sitten yhden yhtään tietoa. Ja tosiaan kun tuot katsoo lohkoa, niin olisi ihan uskomattoman iso yllätys, että ne tuosta pojat jotenkin, Singaporen pojat, niin jotenkin tästä jatkoon vetäs itsensä. Nämä oli Indo Indonesian Indonesi Indonesian pojat, niin tota, mutta vetä sitten se jatkoa tästä, niin en jotenkin Pystyn näkemään, mutta ehkä, mutta ehkä, saattaa yllättää, mutta ensimmäistä kertaa kansainvälisillä laneilla ja muuta, niin tota, se voi olla aika vaikea paikka sit kaivaa se yllätyskortti vielä hiasta. En mene ja tiedä, mutta en, en itse usko siihen. Joo, sitten ehkä vähän tutumpi, tutumpi porukka sit seuraavana ja tulee maasta, jossa melkein parasta on harrastaa e -sportsia johtuen faneista, niin Japanista. Eli Zeta Division tulee sieltä. Nämä on sitten kumminkin turnauskävijöitä taas, että ne on pari kertaa ollut tässä isossa turnauksessa mukana. Ja on koko japanilainen joukko, niin kuin yleensä siis japanilaiset joukkoet on, että siellä ei pahemmin mitään miksi joukkoita ole. Että siellä pelataan niitä omia sarjoja ja näin poispäin, mutta niin... Olivat mukana Berliinissä, siellä ei mennyt ihan ihan niin kuin natsannut se homma vielä, mutta sitten tuossa Reykjavikissa oli jo sitten ihan eri, eri näköistä, ja nyt pääsevät periaatteessa niin ottamaan optikin kanssa hyvällä turulla, niin kuin uusinnan, uusinnan, että siellähän tuli sitten niin kuin nekkuun, nekkuun sitten optikilta, mutta niin sanotaan oma, omassa maassa ja tuolla Aasiassa, niin on aika tottunut, tottunut menestymään tämä porukka, että se on aina, Aina niin mukavampi semmoisella jengillä tulla, että on oikeasti pelattu sit vähän kovempia pelejä ja menestytty ja näin. Ja siinä on sitä itseluottamusta takana. Ja japanilaiset joukkueet on kauhean yhtenäisiä. Ihan sama, mikä, mikä se on se e tai tämmöinen, niin sit ne on todella yhtenäisiä ne joukkueet Ja sen verran voin sisäpiiritietona saada, että niin kuin äärettömän hauskoja miehiä yleensä japanilaiset niin tehdään niiden kanssa yhtään mitään e-sportsiin liittyvän. Kauhean kohtelijat ja ystävällisiä mukavia ihmisiä, mutta toki ei se sitä menestystä välttämättä tuo, että pitää sinne olla sitä osaamistakin. Ja mun mielestä nämä on, pojat on osoittanut, että kyllä sitä osaamista jonkun verran riittääkin, että on sitä näyttöä ollutkin. Niin, Reikävikis, Zetal oli aika semmoinen unelman runi, että se ketsuppipulun korkki aukesi, kun Fnaticin voitti 2-0 siinä, ja sitten lähti homma hyville raiteille, että kolmannelle sieltä taisi tulla siellä, mutta sitten seuraavat Challenger playoffsessa niin hävisi sitten japanilais-korealaistiimille, ei nähty tätä jengiä Kööpenhaminassa, niin se on ehkä mun mielestä pikkasen huolestuttavaa, mutta jotenkin mä en itse välttämättä näe sitä, että pystyttäisiin toi Reikiaviikin ihme toistamaan Zeta Divisionin toimesta, että tota, tässäkin on aika iso iltapuhde, jos halutaan tuosta groupista jatkoa, kumminkin Optic ja Loud on semmoisia joukkueita, mitkä mä taas pistän parinaksuun korkeammalle kuin Zeta Division, että että tota, ihan taas, jos puhuttiin Leviathan siitä, että ihan tuommoinen perushyvä joukkue, niin Zeta Division on, että jos, jos, ei tulla valmiina tai on huono päivä, niin kyllä noille, noille saattaa nämä ihan kärkijoukkuetkin hävitä, mutta ehkä tuosta pedistä puuttuu sitten semmoinen, mikä se suurin kilpailuetu tai mikä se niin kun ydinajatus on, millä pystyttäisiin haastamaan nuo ihan maailman kärkitiimit, niin mä en ole ainakaan sitä näiden pelissä vielä nähnyt sen verran niinku palaan vielä, siis, sehän oli oikein tämmöinen niinku tuhkimo runi. Joo. Oli siellä, ne voitti Fanatikin, sitten ne voitti Nipiin, ne hävisi g 2 mutta sitten siellä voitettiin sen G2 häviön jälkeen, voitettiin Liquidi, voitettiin Paper Rex, ja oliko se sitten se DRX, se, niin ne voitti senkin vielä, ja sitten tuli niin, Optic tuli, ja kyllä tämmöistä striikkipotentiaalia on, että kun saadaan se pyörä pyörimään ja näin poispäin, että, siellä niin kuin, että siinä oli noin, niin monta kovaa nimeä oli tavallaan siinä listassa jo, että ei, sitä ei, niin kuin, ei voi olla, että kaikilla on nyt sitten, että on liukastettu banaaninkuore. Kyllä siinä, niin omaakin, siinä omaa tekemistä on, on pakko olla taustalla ja tämmöinen niin valmius siellä on, mutta sitten taas urheilussa aina, että miten se saadaan sitten joka päivä sieltä pihalle, niin se on oma, oma, hommansa. Mutta itse ajattelisin, että on, on, taas näitä joukkueita, että on sitä, niin se pelin taso on sitä luokkaa, että jos siellä nyt ei tulla peli, että jos se tullaan peliin vaikka niin kuin joku parempi joukkue, tullaan sitten vähän takki auki, niin siinä voi sitten tulla kylmä. Mutta tämä mut, mut rohko tietyllä tavalla on, on ehkä sitten ja vähän liikaa painottunutkin sitten tuohon niin kuin optikkiin. Mutta ei, mennä eteenpäin. eli päästään ensimmäiseen brasilialaiseen porukkaan, mikä me meillä täällä on sille organisaationa Brasiliasta. Meille eurooppalaisille vähemmän tutumpi pitää Loud. Ja on brasilialais-argentinolainen kokoompaa. Ehkä siellä on muistaakseni sanoo, se sanoo muistaakseni, kun siis mä katson suoraan netistä näin, että <laughs> että, mutta, mutta niin se on sille tuntuu vaan tyhmälle sanoa, että suoraan, mutta anteeksi, mutta siis meillä on argentinainen IGL tai kapteeni, kapteeni sitten tällä orgalla ja ja, ja on tääkin kokenut joukkue Masters kävijöitä. Ne on ollut Reykjavikissa, mutta sitten Kööpenhamina meni vähän suhkuksi. Mutta musta jotenkin en, en siis osaa sanoa näistä niin kuin lohkojaoista ja näistä, mutta tässä on niin kuin, niin kuin esimerkiksi Optikki ja sitten on kaksi joukkuetta jotka on, on niin kuin kohdannut optikin viimeksi Kööpenhamin. Rivalryö saadaan tänne. Ja kotikatsojille huomioon, jos tässä heilun koko ajan, mun koirat tödii mua. Pekkii mua koko ajan tältä pöydän alta, anteeksi. Mutta joo, on ollut tagijoukkueen, niin käynyt Reykjavikissa ja sitten Kööpenhaminassa ja omassa maassakin ihan, ihan kunnollista settiä. Settiä, että esimerkiksi tosi, tosi pitkä voittoputki oli yhdessä vaiheessa ja näin poispäin, mutta vähän on tuon Z-divisionin kanssa ehkä semmoinen tukkanuotta sillä siinä, että kuka tästä optikin kanssa jatkoon menee. Niin, kumminkin puhutaan viikin finalisteista sieltä optikilta sitten tukka pölly. Kööpenhaminassa niin mä en yksi, kaksi häviöt kruulle ja optikille. Niin tota, aikamoin kompastuminen, että hävisi tolle kruulle. Best of kolmannen tavallaan siihen turnaus sitten noihin kahteen peliin ohi. Mutta mä itse pidän tätä esimerkiksi tästä lohkosta niin melkein ihan optikin tasoisen jenginä. Vaikka tuo kompastuminen Kööpenhaminassa tulikin, tuolla on niin kovia yksilöitä, Sasy esimerkiksi äh, pelasin, tai yksi maailman parhaimmista sova pelaaisi, nyt tietysti meta vähän muuttunut, ehkä kohti enemmän, ehkä pysty säväyttämään ihan niin paljon kuin ennen, mutta silti todella hyvä pelaaja. Aspas, ihan käsittämätön niin kun, duelist pelaaja. pelaaja ja tuossa niin ei välttämättä ole kyllä hirveästi heikkoja lenkkejä, jos on yhtään tuossa joukkueessa. Ja jotenkin kyllä mä näen, että tästä pitäisi nyt Mennään aika pitkälle. Ei ehkä turnausvoittoa laudilla riitä, ellei lähes sitten oikeasti, lähes sitten semmoinen tota, tuhkimo tai ei se tuhkimotta, mutta semmoinen kudelmaruni, että voitetaan niin kuin vakuuttavasti lohkot ja saadaan niin paljon konfidenssia ja muuta, että sitten sillä ratsastettaisiin loppuun asti. Mutta sanotaan, että top neljä ehkä tässä turnauksessa. Ja toivottavasti ei tapahdu samaa tosiaan kompastumista kuin Kööpenhaminassa, kun mä näen jotenkin, että tässä, tässä joukkueessa on aika paljon potentiaalia. Se voi ajatella myöskin sillä, koska mä, mä en todellakaan tiedä, että mikä se syy on ollut, että siellä on ollut joku juttu, mikä on aiheuttanut sitten niin työtapaturman, että se ei ole lähtenyt, se, se, turna, se ei ole vaan lähtenyt lentoon, että siellä joku on, mikä on niin kuin hangannut vastaan, koska se on todella vaarallinen yhdistelmä, jos sulla on, just, jos sulla on niin kuin brassijoukkue, jolla on taitoa, mutta se, että kukaan ei saa semmoista hurmosta päälle, kun puhutaan e -sportsissa ne jos saa sen päälle sen, niin sen tunnetilan, sen fiiliksen, ja tavallaan se taitapankki on riittävää, niin sitä on hirvittävän vaikea pysäyttää sitten. Et, et silloin pitää niin todella olla sen toisenkin joukkueen, joka siinä niin seisoo samassa pitää olla todella pelin päällä. Ja kun... No, Mulla on vähän siltä eri, niin kuin erilaiset ajatukset aina tuosta metasta varmaan sillä tavalla niin vastarannan kiiski. Että kyllä, että jos joku esimerkiksi tämä esi on, niin kuin, että se on todella, todella, todella niin kuin hyvä niin kuin sovapelaaja ja hän osaa sitä niin kuin käyttää ja näin, niin kyllä se niin kuin on edelleen niin kuin se on aika vahva, vahva mun mielestä niin osa-alue pelissä. Että ei, sillä tavalla ehkä näkisi, mutta en tosiaan tiedä, onhan hänkin vuonna, että on vaihdellut jo Vähän ajatuksia tässä ei vähän niin kuin muuttanut sitä, mutta, mutta ehdottomasti niin kuin vähän, riippuu vähän mistä roikkuu, että miten ne pelit lähtee. Itse näkisin, että se on tuon Divisionin kanssa on, on se toinen, toinen jatkoon meni, mutta kyllä se ehkä enemmän tuon Laudin tota puolelle kallistuu. Ja sit tosiaan, että jos, jos hyö saa äärimmäisen kovan hengen päälle ja pelit lähtee, niin sitten on vaikeaa. Se on tosi kiva katsoa sitä, sitten. ja on, on niin pelottavankin kovaa se tunnelma siellä sitten. Mutta siitä lähtee sitten, mä sanoin, että oh tai toi Laudi menee tästä. Ne saa, mä uskon, että ne saa sen hengen päälle. Ja tuossa vielä ehkä tuossa lohkossa silleen vielä, kun tavallaan Zeta ja Laud kohtaa toisensa, niin se hävinnyt joukkue tuosta todennäköisesti kohtaa ensin sportsin ja sitten ehkä vielä ottaa uusintamatsin tuosta Zeta vastaan Loud, niin se on yleensä myöskin näissä, että se hävinnyt joukkue saa siitä häviöstä niin paljon enemmän irti ja oppia versus se, että se voittanut joukkue. Niin tuossa saattaa jopa käydä silleen, että kumpi tuon ensimmäisen ottelun häviää Zeta ja Laudin välillä, niin voittaakin tämän Deciderin. se on ehkä tässä lohkossa se mun, miel mun mielestä mielenkiintoista. Joo, ja siis just se, minkä takia esimerkiksi henkilökohtaisesti itse en tykkää swiss yhtään, koska sillä ei ole sillä Saattaa olla, sillä ekalla voitolla se on ihan turha peli, että sillä ei mitään hyötyä, että se kohta pelaat niinku uudestaan samaa. Mutta se on systeemi on, mikä se on, ja fanit tykkää, kun tulee paljon tiukkoja pelejä, niin ei, passaa valittaa. Mennään eteenpäin. Ryhmä C, missä on myöskin tämmöinen eurooppalais amerikkalais yhdistelmä sitten. Ja siellä on ehkä yksi tämmöistä Onko se kesto menestyjä, mutta se on joukko, joka on tottunut olemaan niin kuin näissä kompeissa aika, pit aika paljon siellä niin kuin kärkimestoilla ja siellä niin kuin menossa mukana ja semmoista tasaista suorittamista. Vaan plus Phoenix löytyy sieltä Sieltä sitten. ja... No kiinalaisomistuksessa se on, mutta se eurooppalainen linja, jos sitten tämä Sangreeni toinen osapuoli eli Dumbrossi aina valmentajana. Siellä jo hyvän, hyvän aikaa ollutkin ja hyvää jälkeen on sitten pojat tehnyt ja hyviä pelaajia ja mun mielestä muutenkin ihan hyvää, hyvää tekemistä. Ja... Ainoa mikä tuossa on vähän ihmeellistä olla, että on kova, kovaa kovasti niinku, tota... ovat yrittäneet löytää sitten sinusta tukistaffia, että siellä on kaikenlaista heppua käynyt kokeilemassa, mutta se on niin istunut sit vielä tuohon systeemiin, että en tiedä miten lähtevät tuohon turnaukseen, minkä lailla koko on panolla, mutta jos nyt matsihistoriaakin katsoo ja sitten muistelee, mitä kaikkea turnauksia ollaan katsoiltu, niin kyllähän on monessa, monessa mukana ollut ja tavallaan varsinkin näissä niin sanotuissa runkosarjoissa, eli mitä lakeja on vielä tunnu ihan hyvin, hyvin, esiintymään, mutta ei ehkä semmoista niinku Hirvittävän kovaa dominanssia ennen kuin nyt sitten tuli, että ne sitten Kööpenhaminasta jättipottia, Mutta aika koville joutuvat kuitenkin paperiksi. Ajatuksia tästä. Sellainen kunnon miksi-tiimi on itse asiassa. Joo, ainakin jos katsoo kansalaisuuksia. Mm -hmm. Mutta tässä on niinku tavallaan se voittava kombo, mitä mä näen itse. Todella hyvä valmentaja, todella hyvä in game Todella hyvät yksilöt siinä on. Ma nippu melkein maailman parhaimpia pelaajia, ainakin kärkipäässä. Ja sitten se, että kun, se, kun no, no, no saattaa vaihtaa niin napsusta yhdessä yön yli, niin saattaa vaihtua komppi, pelityyli, kaikki tavallaan. Että se välin on saattanut ampua itteensä jalkaan, niin kuin Liquid aikana näissä jutuissa. Mutta mä näen, että toi on se voittava juttu, mikä, mikä niin tekee myös todella vaarallisen, kun sä periaatteessa jo voit prepata, mutta sit sä et ikin tiedä, mitä nuo äijät keksii. keksii tota, ja varsinkin, jos on semmoisia välipäiviä. Välipäiviä, mä tiedän, että noi on harjoitellut useampia komppeja, eli siellä on jo takataskussa reenattuja muutamaa muutama niin eri per mappi. Niin tota. mutta se ainut mun kys suurin kysymysmerkki FPX on se, että nyt mennään Championsiin, kauden ison turnaus, päätösturnaus, sä lähdet valtavilla ennakkosuosikin paineella. Niin tämmöistä mun mielestä ei ole ollut. Okei, Kööpenhamina on suurin odotuksin varmasti muuta, mutta nyt on ihan selkeä niin kuin ennakkosuosikin asetelma. Ja se, että nyt on ne voittajan, se on pakko voittaa ja se paine, niin että nyt, nyt tavallaan katsotaan se, että miten, miten toi paineensietokyky tuolla joukkueen riittää. Kun jos siellä tulee niitä tilanteita, että ollaan oikeasti tappiasemassa muuttaja, niin tulee ehkä se takaraivoa sitten se fiilis, että meihän piti voittaa tämä koko, koko turnaus, niin se, sitä mä odotan mielenkiinnolla, että miten, miten, pojat selviää siitä haasteesta. Niin, varmaan se, että miten, miten se tuo Kööpenhaminan turnaus on käsitelty, että onko, onko ymmärretty, että mistä se menestys on tullut ja mitä se vaatii, että se jatkuu. Että just tavallaan tämmöinen niin mitä aikaisemmin viittasin siihen, että niin kuin joku, joku sanoo, että oho, että menestyttekin paremmin kuin mitä luultiin, että niin kuin tavallaan vastakohtana sille on ymmärtää sitten se, mistä se homma on sitten niin kuin tullut. Ja kyllä niin kuin täytyy yhtyä siihen, että on, on todella hyviä pelaajia. Sitten toi Korehan on ollut, noin kolme heppua on ollut pitkään kimpassa, kimpassa mihinkä on sitten lähdetty lisäämään, lisäämään sitten tavaraa sitä mukaan, kun on, on tarvittu. Ja tulee... Semmoinen kuvaa kyllä kaikesta heidän tekemisestään, mitä siis on esimerkiksi niin kuin Doom Prosen kanssa keskusteluja täällä, että se, se niin kyllä mietitään ihan huolella, mitä tehdään ja mitenkä. Ja käytetään, käytetään sitten energiaa ja aikaa siihen, että mikä olisi niin kuin hyvä suunta ja millä tavalla asiat tarvitaan tehdä. Kyllä se niin kuin näkyy. Ja se Pidään niin yhtenä turnauksen niin no, ennakkosuosikeista ja tämmöisenä just nimenomaan se, että heidän pelaaminen on semmoista niin tasaista, että se ei ole semmoista jossakin vaiheessa rykästään tosi hyvin ja sitten se jonnekin sukeltaa. Niin kuin, esimerkiksi oli vaikka se Liquidin ja Mekin se eka kartta, että se oli niin Liquidin osalta aivan hirveetä. Ja sitten ne niin kumminkin päästään, että se on semmoista, niin kuin, että ne on niin vaikea, mun joku voittaa. Pelaa tasasta tasasta ja nimenomaan niin tulee näitä variaatioita on niin paljon, että se on niinku vaikea sanoa, että okei, tänään tehdään näin, homma lähtee toimimaan. Ehdottomasti yksi niin kuin ennakkosuosikkeja, ainakin muun papereissa. Ja... Mennään sitten taas Etelä-Amerikka nyt. Etelä-Amerikkaan ja sitten jalkapallomaailmasta maailmasta sen verran viitteitä, että entisen ammattijalkapalloilija Sergio Aguero omistama, perustama, Haluaa, haluaa Valorantti kavereita niin on perustanut sitten eSports organ, mutta niin tämmönen, tämmönen sitten teillä amerikasta Heilläkin on, tuntuu, että Chile on niin kovaa tämmönen valoranttimaa siellä. Ja täälläkin on melkein kokonainen chile rosteri sitten lyödä lauteille. Niin. Öö, Kööpenhaminasta, Laudista se 2-1-voitto. Kildille 1-2 ja Optikille 0-2 häviö. Et en ole niin huonoille joukkueille tuolla hävinnyt. Mutta taas tullaan siihen, että ihan semmoinen perus hyvä jengi. Siellä on Kesnit jossain vaiheessa viime vuonna. Ehkä yksi pelin parhaimmista duelista pelaajista. Mutta tavallaan, että onko tuossa joukkueessa sitten kaikki palaset ja kohdat semmoisia, että verrataan vaikka FPX, missä mä en itse näe, että on heikkoja lenkkejä. Ja kun kaivetaan tämmöinen joukkue siihen vastaan, niin tavallaan et Kesnitin lisäksi, niin ketkä kaikki sieltä pystyy nousemaan siihen kantavaan asemaan. Ja sitten se, että toi lohko vaan, mä näen, että Kruu on kyllä hyvä joukkue, mutta toi lohkokin on vaan semmoinen, että tuosta on todella vaikea kyllä mennä jatkoon. Jatkoon, että tota, joudut ainakin, no kaksi isoa absettia joudut kyllä, joudut kyllä vääntämään. Niin, mutta toisaalta heillä kumminkin on sitä turnaus, Niinku kokemusta. onhan ne ollu, oli, oli Reykjavikissa ja Berliinissä oli uudestaan, ja kyllähän ne on päässyt näihin isoihin turnauksiin, mutta sit siellä tavallaan niin kuin ollaan päästy bileisiin, mutta ei olla kyllä päästy tanssimaan. Sitten se on loppunut se homma sitten vähän, vähän lyhyen sitten joka paikassa, mutta... Niin, no semifinaaleissa oli siis viime vuoden Championsissa, ja melkein kaatui vielä kämpitin siinä, mutta... Niin, mutta tuosta on vaan niinku aika pitkä aika, aika ja tota, peli on kehittynyt ja muuta, ja kyllä se vaatii kesnitiltä tästä aika isoja kaneja vetää hatusta, että jos haluaa, haluu tota, saman toistaa näissä tsemppäribileissä. Joo, mennään sitten taas mennään Yhdysvaltojen maille, jossa on sitten niinku tämmöistä vähän kolonismin henkeäkin, eli täällä on niinku tämmöinen miksi roosteri taas, että siinä on kanalaista ja yhdysvaltalaista ja sitten jopa englantilainen pelaaja. Mä en todellakaan tiedä, todennäköisesti on siltä, että hän kyllä pelaa sitten ihan tuolla, tuolla, tuolla Amerikan mantereella sitten. Joo, niin kyllä. Deffikin, että heillä on yleensä tämä systeemi, että pannaan miehet, nuoret miehet samaan taloon asumaan keskenään ja pelataan siellä sitten. Jostakin kumman syystä en, en, en ymmärrä, joka on, joka armeija on käynyt, niin tietää, miten kiva asia on muiden kanssa samassa, samassa asiassa olla koko ajan, mutta heillä on tämä oma oma systeemisessä siihen. Ja siellä on vanha tuttu Drew Sparkin analystinäkin joukko Siegen puolelta. Ja, ja, minkälaisia ajatuksia nyt sitten herättää Exit, että onko, onko optikin jälkeen niin N on suuri toivo vai ladataanko se, se, rooli sitten vielä vähän tuohon myöhemmälle? Niin, no kun... No äksetti, joo, Kööpenhaminassa Optikilta 02 2 taulu 1-2 Leviathanille häviää. Varmisti Masters-paikkansa tai tuota Champions-paikkansa kestääkseni sitten noilla pisteillä ja muuta, mutta... En mä tiedä, mulle jotenkin niinku... Tuolla on ihan hyviä pelaajia, ihan hyvä setti, ne oli hyvä koutsi, mutta jotenkin niinku... E mulla olisi todella iso yllätys, jos nämä löytyisi vaikka jostain top nelosesta. Voi olla vaikea päästä jopa tästä lohkostakin jatkoon, että niin. Vähän semmoinen ehkä, mun mielestä, en tiedä, onko se nyt vaan mulle, mutta myös ehkä vähän niin kuin koko valoinen maailmalle, vähän semmoinen tuntemattoman pioukkue, kun vertaa vaikka mikä tämä optikki on ollut tuota jenkeistä tai muuta mukana. No 100 on myös jenkeistä mukana nyt, mutta vähän jäänyt ehkä itsellä pimentoa, täytyy sanoa, mutta en aseta ihan hirveästi odotuksia. Et jos gruupista menee jatkoon, niin mä kyllä annan pojille kyllä lahtilasta littipeukkua. Joo, no saa nähdä, että tuleeko, tuleeko ni niin nykyisin jo Lahdessa vaikuttavalta honkalalta sitten littipeukkua. Hmm. Mutta tuota, niin mennään sitten eteenpäin ja katsotaan tämän groupin viimeinen porukka. Eli on, niin Taimaasta tulee semmoinen kuin e ja sitten. Ja päästään, päästään myöskin nyt tähän osa-alueeseen, että kun ei, ei, sillä tavalla toi Taimaan kotimainen liika ja ainakaan mun kanavilta näy. Ja ovat sitten jonkun verran olleet niin kuin Apakin Apak Challengersissa mukana kaikessa, mutta olivat kumminkin sitten tuolla Kööpenhaminassa katsomassa vähän meininkiä siellä ja ovat olleet Reikivikissäkin mukana. Äh, eli ne on kumminkin molempiin näihin masters osallistunut, mutta tässä on aina se, aina se vähän se poitti itku meidän muu, muun, muun mielestä, kun siinä on vähän sitä keskustelua aina, että onko Apakista maho, ehkä mahdollisesti jopa hieman helpompi päästä, päästä sitten tasollisesti tuonne, mutta systeemi on mikä se on ja ovat olleet pelaamassa Köpenhaminassa ja Reykjavikissa Jussi ja pelaavat sitä omaa liikaa näin, mutta hirvittävän niin kuin, vähän, kun en ole nähnyt joukkue juurikaan niin kuin, pelaa. Mitä omia, omia matsejaan siellä ja sitten se, että niin kuin, tavallaan esimerkiksi Kööpenhaminissa niin, niin se tasoero oli aika sillä niin tavalla näki, että siinä niin oli vähän niin kuin, pääpinnan päälle just, just kun pelasivat niitä pelejä, vaikka nyt muutaman kartan sinne niin voittivatkin, mutta niin, en, en, näkisi, että tässä tämä joukkue niin hirvittää paljon pidemmälle kuin menee tuosta, että varmaan niin kuin... no niin, vielä mutta varmaan niin kuin tuota loppuu aika lyhyen, Uskos, uskaltaisin näin väittää. Toki meillä oli ole väärässä, mutta niin, taimaalaisten eväät on varmaan syöty jo tässä lohkoissa, että poikien suurimmat saavutukset kansainvälisessä turnauksessa, kaatanut kerran Optikin Reikjaviikissa avauspelissä, laittanut Liquidin FPXn koville, mutta aika tyylisti on tullut tukkaa esimerkiksi Apakin Challengerissa p Paybreksiltä suoraan 3 aika tylyin lukemia ja muuta, niin on kyllä tämän, tämän lohkon mun mielestä, en nyt voi sanoa selvästi heikoa joukkue, että siinä on kru Kruun kanssa myös taisteltavaa, mutta en tiedä kyllä, pystyykö tuosta itsensä itseensä jatkoon tuosta lohkosta. Sushi Boys on kyllä kova yksilö, mutta ei taida ehkä näitä. Näissä karkeloissa niin sekään riittää. Itse kokisin, että tämä ryhmä on semmoinen, että FPX voittaa Kroon, Xetti voittaa tuon Serksian ja sen jälkeen sitten Axet ja toi Kroon katsoo, että kumpi sit sitten menee, menee jatkoon. Se on varmaan semmoinen vähän päivän kysymys. Ehkä saattaisi vähän Exetin puolella olla sitten lantit siinä, mutta saa nähdä. Mutta täm, tämmöistä itse ajattelisin tästä. Se on sel, sel, selkeästi semmoinen, että se jää tuosta selkeästi se sitten sel, Kolmiko tuon ulkopuolelle ja mun mielestä crew tarvii sitten vähän niin kuin tavallaan apuakin noilta vastustajajoukkuilta, että on, on sitten huonompaa päivää ja itsellä it, tavallaan on, onnistumista. Että itse olisin, että vanhullussa ja Exit jatkaa tästä niinku eteenpäin. Ja... mä mä, mä itse katon. Niin, mulle, mulle, toi on aika 50-50 toi Exit. aika iso kysymysmerkki. kruukion on kysymysmerkki. Xerxia nyt en... No, mustana hevosen ehkä voin pitää, mutta tavallaan... FPX tässä nyt... Jos FPX tästä jää lohkoihin, niin se olisi kyllä se olisi kyllä aika iso paukku, ei, paukku kyllä tähän ei, turnaukseen. Ei, en mä, niin että sit pitää niin, olla ihan sellainen, että menee niin, jotenkin aivan uupisolmuun se valmistautuminen mm -hmm. tai jotenkin tälle, että siellä, jos ajatellaan, että heillä on henkilökohtaisella niin, osaamisella yksi, yksi, turnauksen parhaista porukasta, jos me niin, puretaan, että siellä aletaan yksilöt pois ja ruvetaan katsoa, niin että siellä pitäisi niin, jotenkin kaikilla mennä se homma aivan viihkoon. Kaikkihan on aina mahdollista, ei se sitä sano, mutta vaikea, vaikea olisi nähdä tämmöistä. Ei se mahdollista ole. Mm. Ja päästään tähän viimeiseen lohkoon, ennen kuin mun koirat syö minut, jostain syystä nämä ahistelee koko ajan nyt. Sä et kuule, mutta siis täällä kuuluu kaiken mun koira koiran lelujen äänteen ja yrittää kaikessa tehdä, että nousisin tästä pois, mutta mä en anna periksi. On mun mielestä, it, omasta mielestä on niin mielenkiintoisin lohko tässä, tässä niin turneissa tämä D, eli tässä on DRX Furia, Fanatikkia sitten niin Sata on sitten se viimeinen ja siinä on itse asiassa siinä on kolmekin porukkaa semmoista, jolla on niin hyvin paljon on tämmöistä ideointia sun muuta. Ja muistaakseni laitoin sulle, <laughs> laitoin sulle viestiä tästä, kun sä joskus keskusteltiin, että katopas mitkä kolme joukkuetta on sitten päätynyt samaan lohkoon. Lohkoon tässä, mutta lähdetään käymään tämä vielä tästä kaikessa rauhassa läpi. Et nyt on sitten ensimmäinen korealainen porukka, sitten tämä DRX. Ja sitten lähtee tästä lohkosta kairaamaan itselleen jatkopaikkaa, joka sanotaan, että oikeastaan ei yhdellekään joukkueelle ehkä ihan niin läpi juttu tässä, tässä lohkossa, kuka sen, kuka sen jatko sieltä sitten ottaa. Näin. Vaikea lohko. Öm. DRX on kyllä tottunut menee suhteellisen pitkälle jokaisessa turnauksessa, mutta ei sitten ihan päätyyn asti. Mutta kyllä joutuu tekemään kovan duunin, että pääsee tästä lohkosta jatkoon. Ja mutta kyllä mä näen, että DRX löytyisi sieltä mun papereissani kyllä sinne top neljä joukkueeseen tässäkin tässäkin top, neljä, niin top 4 joukko, että tässäkin turnauksessa, että pitäisi sinne ihan semifinaaleihin ihan muihin päästä, päästä mutta tota, toi lohko on vaarallinen, mun mielestä todella vaarallinen. Furia nyt tossa on ehkä se heittopussi, mutta saattaa jopa DRX kompastua Fnaticille ja Van tiivsille. että ei kyllä pääse yhtään rotsia tähän lohkoon lähtemään korealaiset, mutta arvostan kyllä joukkoja, on niin kuin yksi suosikeista ollut jo pitkään, pitkään tota itselle ja tykkään katella, kun korealaiset pelaa ja muuta. Niin tota. tässä on paljon potentiaalia ja nyt olisi vihdoin sitten aika sitten lunastaa se kaikki, mitä hype, mitä tässä on vuosien varrella ollut. Kyllä, mutta itse siis näen sen, että hehän voitti Kööbenhaminassakin, he voitti siis Fambulsson. Voittivat heet 2-1 siellä ja olivat siinä niin 5-6 sijoilla siellä ja näin. Mutta siis se, missä aina toivo sitä parannusta, että kaikilla on vähän niin kuin se apakin yleispiirre, varsinkin niin kuin aasialaisilla joukkueilla on se, että se on vähän tuppaa sitten, että varsinkin pelitilanteessa, että se tuppaa menemään siihen, niin kuin siihen yksipuolisuuteen ja tavallaan niin kuin, ää, ajatukseen siitä, että, tämä sama asia käy, mutta se vaan jotenkin pitää tehdä paremmin ja näin. Että ei se, semmoinen niin kuin tavallaan sitten se varianssi ja, tavallaan useamman, useamman niin kuin ratkaisun löytäminen sit siihen vaikeuksiin tilanteeseen. Se vähän niin kuin, puuttuu. että se on semmoista yksi oikeasta, mutta heillä on nimenomaan tulee sit se yhteispeli ja tämmöinen niin kuin, hyvin rohkea tapa pelata niin kuin näillä asioilla, jotka on. Mutta jotenkin sen, sen koen aina semmoisena, että sitten niin kuin ongelma, tämmöinen ongelman ratkominen niin kuin pika, pikaisesti pelissä. Ja siinä heillä sitten tulee se, että jos toinen Toinen joukkue lähteekin sitten sotkemaan sitä peliä enemmän, niin se on vaikea heidän päästä mukaan. Mutta sitten jos se peli menee tavallaan heidän ehdoillaan, että he, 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 he tavallaan häiritsemättä saa sitä omaa hommansa niin kuin tehdä, en ihmettelisi, että siinä niin kuin kaatuu sitten sillä tavalla sitä aitaa, että tästä jatkoon. On mielenkiintoista nähdä. Mennään nyt sitten tähän seuraavaksi tähän furiaan, mikä brasilialaiseen osaamiseen, jossa sitten yksi argentinalainen tässä, tässä joukkueessa sitten. Ja Sielläkin on tavallaan semmoinen niin brasilialainen menestyjä, että siellä on niin kuin omalla, omalla maalla ollaan sitten ihan, ihan niin kuin menestytty ja totuttu olemaan siellä kärki päässä, mutta sanoisiko näin, että sitten viime, viime aikoina ja sitten tänä vuonna on ollut vähän heikompaa. Niin... Sitten kumminkin niin tuosta last chanceista niin kuin nipsui napsuin tulemaan tänne sitten mukaan. Ja muun muassa kryyn kanssa oli vaikeuksia sitten. siellä. toisessa lohkossa on, että itse en ehkä irvittävän helpolla päästäisi heitä tässä, tässä sitten eteenpäin. No kyllä se olisi aika, jos mä sanoin, että FPX on edellisessä äh, gruupissa lohkoon, niin olisi iso paukku, mutta kyllä tästä, että jos Furja vetäisi jatkoon, niin olisi lähintään yhtä iso, että Mun mielestä vähän yllättäen onkin mukana turnauksessa, että tuossa Last Chance Qualifierissa niin kumminkin nipit ja Kid Starsit, starsit tota, tai jäi huonommille sijoille, että itse on mikä ehkä brasililaisen kenen asiantuntija tai muutenkaan etelä Amerikan, mutta jotenkin tämä furja siis, no bräkättiin näitä vastaan tässä, Männä viikolla, voi pakko kysyä meidän siis tietysti ketään, ketä nämä on, niinku, koska ei siis sillä, että oltaisiin jotenkin ylimielisiä, vaan se, että kun, mä en vaan tunnista itse esimerkiksi näitä pelaajia, että vaikka jonkin verran on kattonut vodeja tuoltakin regionista, niin ei vaan niin kuin soi kello tästä ja ei ole jotenkin jäänyt mitään tota, muistijälkeä tästä porukasta. Niin tota, ja se kyllä näin katsoo tuloksiakin, niin siis niin kuin sanoit aika hyvin kitehdyt, että omassa, omassa maassa on pärjännyt suhteellisen okosti, mutta sitten siinäpä se, ja tulokset ei ole sitten mitään niin kuin aina kovin mairittelevia ollut, että Kruultakin 03 tauluun Last Chance mutta poikien lento jää tähän kruuppiin. Joo, kyllä se, kyllä se näin voi olla, että käy. Mennään sitten seuraavaan Seuraava joukkueeseen, jossa on sitten tämä meidän toinen suomalais härkä ärkä mukaan ja sitten toinen, toinen entinen cs mies eli Terge on sitten fanaatikissa, ja tämähän aika pitkälle on tuo Valorantin Janne Katajan, eli tuon Boosterin show, ehkä maailman levottomi esports-ihminen, mitä tiedän, ja, ja joskus mietin sitä, että onko sitä enemmän hyötyä vai haittaa, kun se on todella, todella tämmöinen eläväinen showmies, että joskus toivoisin, että sitä show ehkä vähän enemmän siellä servulla, mutta mies, mies uskollisena tyylillä eihän siinä mitään se toimi. Fanaatikilla ehkä niinku semmoinen, mikä silmiin pistää enemmän. Siinä on aika monen tuuletus ollut tänä vuonna, että siellä on käynyt, tuota, käynyt äijää kokeilemassa ja lähtemässä ja ovat joutuneet sitten. Toki oli terkellä tasolla korona ja näin poispäin. Joona kävi siellä paikkaan on ollut semmoista vaihtelua vähän siinä, mikä ei sille ainakaan kootsille niin sen sydäntä lämmitä, jos ajattelee, niin kuin, että miten pitäisi joukkoita rakentaa ja näin, että siinä vaihtuvuutta on ollut ehkä vähän liikaa ja on, et, on, etitty, etitty paikkaa, mutta varmasti on kotiyleisön suosikki, koska Alfa Jere, ja mikä tuli tuossa keväällä Alfa Jere sinne, nuori, nuori osuja, tuli, tuli että varmasti niin kun, että siellä ainakin tietää, kelkä porukka hurraa siellä paikan päällä, sit kun pääsevät sinne areenalle pelaamaan, jos pääsevät sinne asti ja varmasti, varmasti siellä ne tavoitteet sitten on, mutta ei mun mielestä sanotaan viimeiset ajat on ollut vähän vaihtelevia ja sitten varmasti siitä johtuen on sitten lähdetty hakemaan näitä vaihoksia pelaisena. ja mutta... Niin kun, tasaisuus mun mielestä puuttuu, vaikka kuuluu varmasti niin kansan niihin missä sanoit jo Liquidin kohdalla, kun hyvä päivä sattuu, ja kaatuu, kaatuu joukkueet, mutta niitä hyviä päiviä on ollut vähän silloin tällöin mielestä. Niin, Kööpenhan minä tultaessa, oli aika iso ennakkosuosikki. Suosikki ja paperekselle, ettei ne niin kuin huonoille huonoille joukkueille tuollakaan hävinnyt. Mutta se voi Fnaticilla tavallaan, että se homma riittää yleensä sinne aika pitkälle, mutta sitten tullaan aina siihen, että riittääkö sinne ihan päätyyn asti. taas jos puhutaan siitä, mikä mun mielestä vie joukkueen tämmöisessä turnauksessa aika pitkälle, niin hyvä valmennus, hyvä in-game leader, sitten yksilöt, Alfa ja Derke varsinkin ihan, maailman kärkeä, Enzo Mystic omissa rooleissaan todella hyvin suorittajia, en ehkä laittaisi ihan, Maailman ykköseksi kumpaakaan tai top vitoseenkaan välttämättä. Nyt coachi on saanut lisää apukäsiä, sieltä on venäläinen SLK on tullut mukaan jakamaan vähän työtaakkaa. Mutta mä en tiedä, kaatuuko sitten Fnatic jossain vaiheessa sitten omaan nerokkuuteensa tai se, että meneekö sitten pelin ajatteluminen liian pitkälle. Et tuntuu ehkä, että jotain se, mikä FPX ja Fnaticin vaan kerrottaa, vaikka on hyvin samanlaisia sinänsä joukkueita mun mielestä vähän profiililta, mutta se, että FPX löytyy sitten ehkä enemmän sit variaatiota ja sitten ehkä enemmän sit suoraviivaisuutta, kun sitä pitäisi löytyä, ja sitten ehkä enemmän Fnatic menee sitten semmoisen pelikirjan ja muun mukaan, ainakin mun fiilis on semmoinen, niin se saattaa sitten jossain vaiheessa, varsinkin tämmöisiä räjähtäviä joukkueita, niin kuin ja muut vastaan, niin saattaa sitten kompastua siihen, että Mietitään ehkä liikaa, kun homma, homma saattaisi olla jopa ihan suoraviivaisempaa. Mutta ihan täysin spekulointia tämäkin. Joo, mutta jos niin kuin toi, mitä sä nyt sanot siinä, sun idea, jos sä lähestyt asioita sillä tavalla, että sulla on kauhean monimutkaisia, monipuolisia, tämmöisiä ne jutut, mitä sä yrität tehdä, niin todennäköisimmin ne todennäköisimmin on paljon helpompi... No, ne menee vihkoon, kun se, että... että Sä vaan suoraviivaisesti yrität saada asioita toimimaan hyvillä pelaajilla, joka on se, niin kuin millä, millä mestaruuksia sitten voitetaan, mutta jokainenhan lähestyy tyylillä ja mä, mä tykkään nimenomaan siitä, että ihmisillä on erilainen ajatus siitä, miten he haluaa menestyä. Valorantissa tai sitten ihan missä muussakin. Se, että joukkue noudattaa sitä linjaa, mikä ne on valinnut, niin se on varmasti menestykseen monta tietä on. Varmasti meilläkin ja ne ajatusmaailma sitten siihen. Mutta itse, kun sä sanoit, että on maailmanluokan pelaajia on siellä niin DRG ja Alfa ja tälleen, niin mun mielestä se on vähän siinä mielessä huono avausvastus on tuo satarosvoo. Siellä on vähän samanlaista tilannetta, että sieltä tulee niin todella, todella yksilöosaajaa vastaan, sitten, mitkä pystyy yksilöiden niin todella pahaa, pahaa jälkeä jälkeen tekemään. Ja mennään siihen joukkueeseen sitten niin seuraavaksi, eli Satarosmoa, jotka tuli myöskin sitten tuosta Last Chance Qualifierin kautta tulivat, tulivat sitten mukaan tähän turnaukseen. Että itse sanoisin, että vähän samanlainen tarina kuin Fanatikilla, että on semmoista epätasaisuutta, että ollaan hetkittäin <coughs> hiljaa, hetkittäin ollaan siellä kärjessä, ja sitten se jotenkin kirpoo se ote, ja sitten ollaan siinä taas vähän kärjen alapuolella varsinkin nämä, nämä niin viimeisimmät ajat ennen tätä turnausta, niin ei se, se menestys semmoista niin kuin kuikaisevaa ole, mutta sitten taas niin niissä last chancesissa niin aloittivat tappiolla, mutta sitten oli niin hyvä, hyvä putki sen jälkeen ja viimeiset pelit sitten ihan kirkkaasti löysivät tavallaan se oman, oman pelinsä, mutta tämmöisiä ajatuksia mulla itse, mutta ehdottomasti mun mielestä siellä on kanssa tätä osaamista on nimenomaan muussa muassa niin asuna ja Rekki kumppanit, niin on... potentiaalia on. No on joo, ja siis tosiaan niin kuin rosteri kasattiin vasta huhtikuun lopulla, muistaakseni, että siinä varmaan on ollut ekat pari kuukautta kasvukipoja, semmoista luonnollista, luonnollista, että kun ei pelattu paljon kimpas vielä, mutta jotenkin toi homma alkoi natsaamaan tuossa Last Chance Qualifierissa, siellä on todella hyvä valmennusjoukkue, tai valmennustiimi taustalla, Siin Gares, Mike's HD, ja sitten DDK on manageri puolella. Asuna, yksi ehkä Jenkkien parhaimpia pelaajia. Bang omassa roolissaan, todella loistava. Suurin kysymysmerkki mulla on se, että sitten kun laitetaan, tota, laitetaan kaikki keskelle oikeasti panokset, kansainvälinen lanin aika monelle varmaan, en tiedä onko noille pelaajalle niin kuin ensimmäinen, saattaa olla, niin tota, siinä tilanteessa, niin pystyykö se, mikä se suoritustaso on, ja kun vastaan, sä vastaan, ja potentiaalisesti pelaa Deciderin, Deciderin DRX tai Fnaticia vastaan, niin sun, sun, sun ei, ei niinku varaa antaa yhtään löysää noille joukkueille, mutta ehkä se heikoin lenkki tuosta joukkueesta, vanhan Dreamista löytyy Will Kanelainen, että ei ole omassa roolissaan, pelaat Samberia aika paljon, paljon ja tota, joissain mapeissa sitten pyöräyttänyt jettiä, niin tota, ei ole vaan tuossa omassa roolissaan maailman kärkeä, ja yleensä noita chamber pelaajat on semmoisia, ketkä dominoi. Et lähes, kaik- järjestää jokaisessa joukkueessa, mikä tässä Championsissakin on, niin se duellisti tai Chamber-pelaaja niin on ihan maailman kärkeä, ja tässä joukkueessa niin sitä ei valitettavasti tuossa Chamberin osalta ole. Kyllä, mutta itse nyt haluaisin vetää tämän lohkon vielä, tämä on selitetty varmaan sata kertaa jo, mutta itse uskon, että sitten DRX ja fanatikki menee jatkoon, ja sitten jos fanatikki jotenkin kompastuu tuohon satatiivsiin, niin sitten on, saattaa olla jotain mahdollisuuksia. En usko sitäkään, mutta vaikka antaa aina eri, eri vaihtoehtoja. Mutta fanatikki DRX mun mielestä, jos niillä menee asiat niin kuin pitää, me jatkaa tästä. Sitten toiselle lay kierrokselle Niin, mä, mä oon aika sellainen samoin linjalla, mutta taas tässä tullaan se, mikä puhuttiin, oliko se lohko B osalta, että kun avausmatsi on Fnatic 100 Teaves, mm -hmm. niin jos 100 Teaves ottaa sen häviön, mutta Fnatic tulee sitten Designerissa vastaan uudestaan, niin se, että onko 100 Thieves sitten ne kaikki opit. Opit tuosta talteen, tuossa on kumminkin pari päivää välissä, niin Pystyykö sitten Fnaticin vielä kaataa tuossa Desiderissa? Prosentit on ehkä Fnaticin puolella, mutta se, että no, toi luo ehkä sen mielenkiinnon itselle tuohon tohon lohkoon. Itse lasken sen sille että siis se voittaa sen siinä ekassa pelissä, että jos kaikki menee pitää. Kyllähän siis niin tämä pelisysteemi luo nimenomaan näitä mielenkiintoisia kysymyksiä mm. sitten, kun meillä on... on sieltä yksi, yksi, tavallaan rajataan pois ja sitten vielä pääsee kokeilemaan. Ja samoin niin playoffsit tulee olemaan, että siellä on tavallaan niin kuin sä voitat peliä, mutta sä et saa oikeastaan sillä mitään. Joudut pelaa, pelaa vastakkain. Ja koko turnausan pelataan sillä, sillä, systeemillä, että best of kolmosia pelataan, mutta muistaakseni sitten niin kuin, oliko lower bracket finaali ja sitten finaali on niinku best of vitosia grande finaale sitten, että mitä voidaan pelata sitten enemmän sitä, ja nythän tässä on viime aikoina joissakin peleissä ollut tosiaan sitä, että on jopa pelattu se viisi karttaa, ja siellä on niinku ihmiset kovasti tykännyt sitä formaatista sitten, niin ei kun vaan. Haluatko summata itsesi ulos jollakin tavalla vielä? no, uh... Mä voisin summata sen, että tota, varmasti tullaan kumminkin näkemään yllätyksiä täällä Championsissa, mutta kyllähän tämän lopulta sitten, niin no, mulla on kaksi eri vastausta. No, on mä hyvä. toivon, että voiton vie Fnatic, mutta jos mun pitäisi löydä rahaa siihen kiinni, niin kyllä se varmaan taittuisi tuonne Optic Gamingin puolelle. Et siitä noista jommasta kummasta niin mä luulen, että löytyy tämän Championssi kuningas sitten, kun 19. syyskuuta niin turnauksen finaali pelataan. Joo. Mä, mä, uskon ja luotan siihen, että FBX on löytänyt tavallaan sen viisasten kiven, millä he niinku tavallaan on löytänyt sen tasaisuuden ja tavallaan kääntänyt sen viimeisen, viimeisen kiveen, millä mennään niinku sitten päätyy asti ja ne vietään turnauksen sitten tuosta eteenpäin. Että mä, mä, en sillä tavalla lähde niin kahdella hevosella ratsastaa. Että... <laughs> lähden niinku siihen. Ja sitten totta kai aika näyttää, että todennäköisesti olen niin todella väärässä. Ja mä nyt lopetan tämän loppuun sit silleen, että kiitän, kiitän, tosi paljon, että olit mukana. Totta kai mä siis muutenkin, muutenkin nähdään ja haastellaan, se on hauskaa, mutta joskus kiva tehdä tämmöistä assua hömpää yhdessä. Ja sitten ennen kuin kukaan kommentoi tonne, tonne kommenttiosioon tästä mun koirien hulinasta ja mun kääntylystä ja tälleen, niin me sovittiin jo Kirin kanssa ennen kuin ruvettiin tekemään. Tehdään tämmönen hyvin rento, rento ote vaan, että käydään läpi nuo, että ei yritetäkään tehdä tämmöistä mitään mannermaista multimedia Että vähän niin kuin pääministeri sanoin, get over it. Ei tällainen sitten kelpaa, mutta jos katsot tämän videon, niin kiitos kovasti siitä ja laita vaikka kommentteihin alle sitten, että mitä mieltä itse olet turnauksesta ja miten luulet, että siinä käy, niin päästään jatkamaan vähän keskustelua, mutta tämä täältä täältä erää ja palataan ensi kerralla asiaan. Kiitos. Kiitos.